Hakasentteristä terve. Meille saapui koe ajettavaksi New Hollandin uuden sarjan T7315 HD. Moottorina siinä on tuttu FPT Industrialin 6-sylinterinen 6,7 litran pata varustettuna High ESCR -teknologialla. Eli moottorissa ei tarvi urean lisäksi pakokaasujen takaisinkierrätystä eikä hiukkassuodatinta. Vaihteistona siinä on portaaton autocommand, jolla ajaminen on kyllä todella helppoa. Liikkeelle lähdetään joko vipua liikuttamalla tai sitten ajopoljinta painamalla. Kolmeen nopeusmuistiin voi tallentaa minkä tahansa nopeuden 20 metrin ja 50 kilometrin tuntivauhin välistä. Ja yksi semmoinen tärkeä turvallisuustekijä on tässä vaihteistossa aktiivipysäytys. Eli kun traktori pysähtyy mäkkeen tai risteykseen, niin vaihteisto estää liikkumisen automaattisesti ja liikkeelle päästään taas vipua tai poljinta painamalla. No niin, tutustutaan tässä vähän uuteen New Holland HD:n ohjaamoon. Eli ohjaamohan on uudistunut oikeastaan aivan täysin. Eli siinä on niin sanottu koelauta on tuotu ratin keskelle, josta näkyy kaikki oleellinen tieto. Siitä saadaan myös näkymään Saahan näkymään kamera siihen samaan kuvaan joko eteen tai taakse. Ja itse näyttötaulu on Intelin 12-nen taulu, joka on myös uudistunut. Samoin kuin monitoimivipu on uudistunut täysin. Ehkä vähän samannäköinen mitä entinen, mutta siitä nyt löytyy kaikki oleellinen mitä tarvii normaalityöskentelyssä niin heti kahvasta. Hydrauliikan säätövivut löytyy samanlainen kyynärnojasta. Kyynärnoja on myös uudistunut aivan täysin, eli oikeastaan juuri mitään entistä vanhaa hyttiin täällä ei ole. Hytti on myös hyvin paljon tilavampi, pituutta on pikkusen jatkettu. Säilytyslokeroita löytyy hyvin kummaltakin puolelta. Täältä löytyy sitten isompi säilytyslokero, jossa on myös kännykän lataus, USB-pistokkeet ja sähköpistokkeet. Ja apukuljettajan penkialta löytyy 12 litran kylmäkaappi.